No, kyllä jotkut serkut voi olla aika hot, mutta mä tajuan kyllä sun pointeja kohan. Gang. Why do you gay? Why do you gay? Miksi sinä homoat? Minkä takia mun talossa on vettä? Ei. Mä unohdin. Mut siis joo. Musta tuntuu, että se saattaisi olla kyllä ihan kiva olla homo välillä, koska tiedät minkälainen se tunne on, kun sä väännät joku jäätävän kovan paskan pois sun persestä. Mut mieti sen menee takaisin sisään ja sit ulos. Ja uudelleen. Joo, laita sun koordinaatit. Ok bro, mä sanon nopee. -100, 200. About siihen, kyllä sun pitäis nähdä. Mutta, no sinä unohdit kyllä sanoa Y-koordinaatit. Kai tiedät, että ei ole lokaatiota ilman Y-koordinaattia, sillä tämä on 3D. Anteeksi. 3. Musta tuntuu, että mulla on kuin syöpä mun kyrvässä. Kyrvänsyylä. Se on kyllä kyrvänsyylä. Ei, mulla on kyrvänsyylä. Jonnet ei muista. Eiku musta tuntuu, että jos mä menisin jonnekin TLC-hommaan, niin se on silleen, että guys, this thing name is joku syst tai joku sellainen ja sitten operoi jonkun leikkauksen siihen ja sit no mä olin niin iloinen, nyt mun elämä on taas kunnossa. Mun kyrvänsyylä on kadonnut.